Liian moni tässä kylmässä maailmassa on yksin. Yksin voi olla omasta valinnasta tai itsestään riippumattomista syistä, tai sitten voi olla riidoissa vaimon kanssa, kuten minä olen juuri tällä hetkellä. Luulin joutuvani nukkuvani yksin, mutta onneksi mulle toi tähänkin ratkaisu. Poika, ystävä Tyyny. Se on jämäkkää tekoa, kauniin näköinen ja ennen kaikkea jopa paremman tuntuinen kuin oma puoliso. Joten enää ei tarvitse väritellä tyhjällä sohvalla yksinään, kun vaimo murjottaa makuuhuoneessa. Minä menen nyt unille Raimon kanssa. Hyvää yötä. Ai. Sua vain enää tarvitse